Mä löysin ihan järkyttäviä ETF-nimiä tuolta. Niissä on kaiken näköistä hieroglyyfiä taas niin kuin niissä johdannaisissa, missä puhuttiin aikaisemmin. Paljon lyhenteitä. Kaiken näköistä lyhennettä. Sä voisit tällä kertaa avata katsojille sen, että mitä ne lyhenteet tarkoittaa. Tää onnistuu kyllä. Mennäänkö flappitaululle taas? Mennään taas sinne. Yes. Noniin. Eli lyhenteet. Näitä on erinäköisiä lyhenteitä ja lähestulkoon kaikki näitä jossain määrin niin tulee näkyviin sitten ETF:n nimessä. Et jos lähdetään liikkeelle, niin meillä on täällä ensimmäisenä ACC. Eli kyseessä on se, että niin tämä kyseinen rahasto sijoittaa ne osingot uudelleen rahaston sisällä. Eli se ei jaa osinkoa sitten ETF:n omistajalle. Eli kyseessä on tämmöinen kasvuosuus silloin. INC tai DIST taas kuvaa sitä, että kyseessä on tuottorahasto, eli silloin se maksaa osingon tälle ETF:n omistajalleen. DR puolestaan kuvaa sitä, että sijoittaa suoriin osakkeisiin, eikä sitten sijoita esimerkiksi niin kuin johdannaisten kautta. Ja sitten tulee UCITS, ja UCITS on tämmöinen hirveä sanahirveä, että pitää ihan luntutakin tätä. Eli kyseessä on Undertakings for Collective Investment in Transferable Securities. Ja jos toi kuulostaa liian hirveältä, niin täytyy vaan muistaa se, että kyseessä on se, että kyseinen rahasto on EU-regulaation alla, jolloin siellä on muun muassa tietyt määritykset esimerkiksi riskin hajautukselle ja riskinhallinnalle. Ja sitten seuraavaksi tulee MSCI, eli tulee sanoista Morgan Stanley Capital Investment, eli kyseessä on tämmöinen Morgan Stanleyn osuus, joka sitten hallinnoi varsinaisia indeksejä. Ja sitten DP ja iShares, eli nämä on sitten tämmöisiä ETF:ien liikkeelle laskijoita, eli ne on ne, mitä sitten tarjoaa niitä markkinoille, näitä ETF-tuotteita. Ja sitten meillä tulee SRI, eli se oli tosiaan tämä Socially Responsible Investment, eli sijoittaa yhtiöihin, joilla ei ole sitten yhteyksiä sitten esimerkiksi alkoholiin, tupakkaan tai sitten vedonlyöntiin ja muutenkin sitten edesauttaa sitten ympäristöystävällisyyttä ja kestävää kehitystä, niin se kuvaa sitten sitä. Ja sitten 3 viimeistä täällä tosiaan, eli S kautta F, eli S kuvaa synteettistä ETF-rahastoa, F kuvaa fyysistä, eli synteettinen on johdannaisilla rakennettu ja fyysinen on sitten sijoittaa fyysisesti näihin osakkeisiin. Sitten AUM, eli Assets Under Management, kuvaa paljon rahastossa on sitten näitä omaisuutta, ja sitten TER, Total Expenses Ratio, kuvaa sitten ETF:n kokonaiskulusuhteen. Niin voidaan seuraavaksi katsoa, että miltä nämä näyttää, kun nämä laitetaan vähän niin kuin yhteen pötköön, eli miltä näyttää ihan sitten nimessä. Niin meillä on täällä tämmöinen esimerkki. Eli tässä meillä on ei 3, vaan 1 tuote. Et jos me lähdetään lukemaan tätä luetaan vasemmalta oikealle. Eli ensimmäisenä meillä on liikkeelle laskija, tässä tapauksessa iShares. Sitten tuli tämä Morgan Stanley Capital Investment, eli se indeksi on sen tarkkailun alaisuudessaan. Kohdemarkkinalla meillä on USA, ja se, että millaiset USA-laiset yhtiöt tähän indeksiin on päätynyt, eli siellä ei ole muun muassa mitään tupakkayhtiöitä, ei alkoholi- tai sitten uhkapelausyhtiöitä. Sitten UCITS täyttää nämä EU-regulaation vaatimat ehdot. ETF on meidän tuote, eli kyseessä on pörssinotettu rahasto. USD, se on sitten tämän ETF:n kohdevaluutassa tehdyt ostot, eli kun ETF ostaa jotain, niin ne on dollarimääräisiä ostoja, mitä se tekee. ACC, eli kyseessä on kasvuosuusrahasto, ja sitten viimeisenä meillä on sitten täällä suluissa kaupankäyntikoodi, tunnetaan myös nimellä tikkeri. Eli jos esimerkiksi tätä kyseistä rahastoa haluaisi etsiä meidän palvelusta, niin kaikista helpoin etsiä on nimenomaan tällä kaupankäyntikoodilla, koska sillä se ehdottaa suoraan tätä kyseistä rahastoa. Varmaan pelkästään tämän nimen perusteella ei kannata sijoitusta tehdä. Että kannattaa varmaan se avaintietoesite lukea silti. Ehdottomasti avaintietoesite lähtee lukemaan, sieltä katsoo vielä sijoituspolitiikan. Ja jos kiinnostaa lisää ja haluat jättää lisää näistä lyhenteistä, mitä ne tarkoittaa, niin me ollaan laitettu tuohon linkki tuohon videon alle. Sieltä pääsee lukemaan sitten blogikirjoituksen aiheesta, niin selviää sitä kautta sitten lisää. Tuomas ja Joonas tässä terve. Jos pidit tästä videosta, jätä tykkäys ja muista pistää meidän YouTube-kanava tilaukseen. Ja jos sulla on jotain aiheideoita, mitä me voitaisiin käsitellä näissä jaksoissa, niin kommentoi se tuohon alle.